Hirvetä, ei tää herkkua nyt ainakaan ole. Mitä? Lääke on lääke. Mitä? Isä! No? Täällä sinun poika istuu baarissa viinaa litkimässä. No kohjaa pakko. Nyt sä selität, mitä tämä tarkoittaa. No kun siinä karkkipussissa oli 5 karkkia ja jatkat alkoi väittää, kuulkaa, että siinä on 10 tai 100 tai 1000 biljoonaa karkkia. Sit mä jäin väittelyssä niinku häviölle, niin minun iski kamala stressi. Mikä? No stressi, se sama mikä sinunkin aina iskee, kun se äitin kanssa jättää väittelyssä siis niinku häviölle. Ja sit sä sanot aina, että pitääpä ottaa pikkusen stressilääkettä, että se helpottaa ja auttaa. Ja samasta pullosta minäkin siemasin. Ja nyt sinä et ota enää ikinä tätä stressilääkettä. No en otakaan, siis se on aivan karmeen makusta, sitä paitsi siitä tulee aivan dorka fiilis. Katokaa mun silmät pörrää päässä siis ihan valtoimellaan miten sattuu ja kohta varmaan tulee pukli. Mut hirveästi mun tekis mieli laulaa, esimerkiksi tämä Isotalon Rantti Annajärvi. Isotalon Rantti Annajärvi. Make, nyt sinä menet nurmikolle lepäämään, sinä et enää koskaan koske tähän pulloon. En koskekaan. Se kauheeta, se lyö jalatkin täysin velta. Alla tasa rahaa vaan. Jos muija sun kieltää sun juomasta, niin juo! Sota sinä itselle sellainen juo ja laula ja juo. Korpikuusen kannalla. Kato Make näyttelee isiä, hei. Miten niin? No aina kun isi ottaa stressilääkettä, niin se kävelee just niin kuin samalla tappaa. Joo, ja sit se menee saunaan koisaa. Niin meneekin.